Tervetuloa kanavalle. Meillä on nyt tässä merkillinen aihe, mitä ollaan sivuttu viimeisestä joulukuusta lähtien. Vähintäänkin joulukuun 12. päivä tehtiin yksi tämmöinen video tai podcasti, jossa käsiteltiin NATOa ja siitä, että pitäisikö Suomen liittyä vai ei. Are you listening? Damn. Ja hyökkääkö Venäjä Ukrainaan vai ei. Ja mä olin sitä mieltä, että tulee hyökkäämään ja Suomi tulee liittymään NATOon. Ja sillä siellä ollaan. Ja tuossa alkuvuodesta muun muassa pääministerimme Sanna Marin sanoi, että ei minun vahtivuorooni tai sinne päin sanat, että hänen hallituskaudellaan ei tule olemaan Suomi NATOssa. Mutta toisin kävi. Ja tässä se hieno juttu. Mä olen antanut vähän kyytiä Sanna Marinille, pääministerillemme, ja nyt mä kehun, oikeasti mä kehun. Mä en tiedä, ootko sä huomannut, niin hän on sukkuloinut vähän siellä sun täällä. Nytkin taitaa olla, onko käynyt just vai tullut pois tuolta USAsta tapaamassa erilaisia johtohenkilöitä ja niin edelleen. Niin siellä hän on suoritunut näistä oikein hyvin. Niin, muuten tietysti piti tässä esitellä, että mulla on tietysti... kyllä mut varmaan tunnistetaan jo. Ehkä sut tunnistetaan, joo. Mutta kiitos silti. Enemmän julkis kuitenkin kuin muu täällä, varsinkin Perniössä, niin mä en muista, että Alarana Johannes taitaa olla tunnetunut, jos sinä. joo, kyllä, vielä. Vielä. No ei. Mitä, oliko sä törmännyt näihin NATO-juttuihin tai sotajuttuihin tai näihin poliittisiin juttuihin, miten paljon? Siis kyllähän niihin väkisikin törmää, varsinkin tällä hetkellä, kun tiedetään, mikä tilanne siellä Ukrainassa on, ja Venäjä ja Ukraina välillä se on ollut nyt kestänyt todella kauan jo, ja näin poispäin, ja sitten tietysti tämä Suomen liittyminen NATOon, ja kaikki muuttuu, se politiikka näkyy ruuassakin nykyään, se kaikki, se, ja siis ihan niin kuin, bensahinnat, kaikki nousee, joo. Ja kaikki lähtösi siitä, että mitä on niin kuin tapahtunut, ja näin poispäin, niin ei sitä voi olla huomaamatta, ja ei sitä voi sivuttaa, että se on se. Paljon on tapahtunut, niin kuin jos mennään vaikka vuosi taaksepäin. Kyllä, se on totta, joo. Ja bensan hinnan noususta tuli mieleen, että vuosi sitten tuli vaihdettua lataushybridiin, kaikki laskelmat meni totaalisen pieleen. Siinä mielessä, että mä laskin kaikki alakantti, että litrahinta on noussut eurolla. Joo. 10-240 jopa 250, että se on aika huikea. Oikeasti, hei, Sanna Marin, presidentti Niinistö, puolustusministeri Kaikkonen ovat hoitaneet erittäin esimerkillisellä hyvällä tavalla tämän Suomen NATOon liittymisprosessin alkamisen, ja toivottavasti Erdogan Turkissa niin pikkuhiljaa tulee järkiinsä eikä käytä NATOa sellaisena niin kuin pelotteluaseena siihen, että ettehän liity mihinkään, jos mä sanon, että te ette liity. Niin, kyllä se on näitä mielensä pahoittajia ja sitten ketä hyväksyä ja ei hyväksyä, että eihän se, en tiedä. Nämä on monimutkaisia asioita varmaan joidenkin mielestä, niinhän ne onkin, eihän se koskaan helppoa, mutta miellyttää kaikkia, ei se on tosi vaikeaa, mutta joo. Samalla tavalla Unkari vähän sen, siellä ei se nyt vastusta, mutta siis Putinin kannalla. Ja viimeisiä juttuja oli tässä, että Lavrov oli lähdössä, ulkoministeri Lavrov oli Venäjältä lähdössä Serbiaan vierailulle ystävällismieliseen maahan, paitsi ettei se pääse sinne siitä syystä, että muut maat ei laske sitä lentämään alueensa läpi. Nee. Se on ihan oikein. Kyllä. Mutta tämmöinen ihan lyhkäinen pläjäys tästä näin, että tämmöinen poliittinen katsaus tietyllä tavalla siitä. Ja olen tietysti todella iloinen siitä, että olemme menossa kohti NATOa. Ja se, mitä mä toivoin ja odotin, että tulisi paljon tämmöisiä laivastolentokonevierailuja, niitä nyt tulee. Eli F-35 tulee Suomen taivaalle tässä ihan piakkoin. Ja näitä USA-laisia, tai oliko se brittilaivoja, on käynyt täällä Suomessa ja lisää on tulossa. Eli toisin sanoen tämmöistä aktiviteettia on paljon sillä NATO-rintamalla. Ja se on sinällään hyvä, koska Putin tästä saa sen tiedon, että oikeasti me ollaan tosissamme ja meidän nenille ei kannata hyppiä. Joo, juuri näin.
Tämä kyllä. Lyhyt poliittinen pläjäys tässä. Pistäkää kanavaa tilaukseen ja kertokaapa omia kommenttejanne. Ja jos olette sitä mieltä, että NATOon ei olisi pitänyt mennä, niin kertokaa ihmeessä, että miksi ei olisi pitänyt mennä, että mikä se juttu on. Muistakaa myöskin nämä valemediasysteemit ja Venäjän vaikuttamismahdollisuudet. Venäjähän yrittää vaikuttaa tähän NATO-systeemiinkin koko ajan. Joo, kyllä. Yes. All right. Asiaan. Kiitos. Palataan. Kiitti, moro. Are you listening? Damn.